Tilakkaa. That's close enough. Tilatkaa kanava. Tilatkaa kanava. Moikka! Ja hei, tervetuloa taas uuden videon pariin. Eli tämän videon aiheena meillä tosiaan Primates 3 tapahtuma. Ja ollaan nyt saavuttu tänne Vantaan kulttuuritarjon Martinuksen, missä järjestetään tosiaan Primates 3 tapahtuma. Siellä näkyy puitteet oikeastaan tuolla takana. Ja nyt aika lailla ensimmäisen matsin aikaa semmoinen 1,5 tuntia. Käydään vähän kyselee porukalta, että minkälaisilla fiiliksillä odottaa matseja. Ville, huoneessa 4. Ai, tää on tämmönen minihuone. Joo, tänne vaan. Hei, loistavaa. Eli tosiaan meillä on Sigmalta täältä useampiakin kilpailijoita. Ja nyt Jukka ja Ville tässä valmistautuu omiin koitoksiin. Milläs fiiliksillä jätkät on? Gameplanit ollaan tietysti hiottuu. Kyllä, ja niitä me ei puhuta tietenkään tässä kameran edessä. Eli heput on valmistautunut hyvin koitoksiin. Milläs fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä. Entä Ville? Ihan helvetin kiva olla täällä pitkästä aikaa. Viimeksi oltiin täällä 8 vuotta sitten. Kyllä. Ja silloinkin itse asiassa taisin olla silloinkin kulmamiehenä. Mun piti itse kisata silloin. Mun piti kisata. Villen kaltaisella tuli itse samassa sarjassa silloin, mutta mulla sattui vähän käteen viimeistelyissä silloin. Ja sit olinkin vaan kulmamies hommissa. Oliko se joku turnaustyyppinen? Se oli silloin, kyllä, turnaustyyppinen piti olla Crest-tapahtuma silloin. Eli tämmönen pieni historiajippo tähän väliin kyllä. Joo, niin että on tosi siisti oikeasti, että en ole ennen ollut tällaisessa otteluillassa itse, niin ihan uusi kokemus itselle, että tosi niin kuin innoissaan tästä tilaisuudesta ja illasta. Joo, ja ylipäätään mun mielestä tosi makea, kun Suomessa taas järkätään tämmöisiä hommia, niin toivottavasti tulee tosiaan tupa täyteen porukkaa ja silloin näitä todennäköisesti järkätään useamminkin. Hei, loistavaa! Meillä on myös täällä Urholin Jesse, pitkästä aikaa jiu-jitsu-kisoissa, aina kiva nähdä. Milläs fiiliksillä? No ihan hyvällä. Samoin höyryillä kuin silloin 2017. Et nyt katsotaan vähän muistaa, että millainen se meni, toi painihomma. Ja todella kiva aina nähdä tosiaan Jesseä painimatoilla ja innolla otetaan, että minkälainen ilta on tulossa. Onko jotain, mitä haluat sanoa vielä loppuun? Kattokaa ihmiset tätä tapahtumaa, että näitä järjestetään lisääkin, ettei tulisi tämmöistä tosi pitkää taukoa, mitä nyt on näissä Superfight-tapahtumissa ollut. Et kattokaa striimistä tai tulkaa paikan päällä. Ei muuta. Loistavaa. Hommat jatkuu. Yes. Noniin. Tää on hienoa tämmöisissä huippu-lukkopainitapahtumissa, kun täällä on Suomen kamppailukermaa paikalla. Eli löydettiin täältä Heikki. Heikki, miten menee? Ihan hyvin menee. Loistavaa. Ja tosiaan Heikki on tietysti ihan maailman huipun luokan kilpailija, mutta nyt vähän erilaisessa roolissa. Mitä sä oot tänään tekemässä täällä? Oli tänään tuossa tuomaristossa. Meitä on tuossa 3 tuomaria. Matto tuomarina ja sitten kulmatuomareina, niin vaihdellaan vähän tuossa paikkoja. Hyvä. Eli ihan yksin ei tarvitse päätöksiä tehdä? Ei, kyllä meillä on sitten aina, jos ei pääty lopetukseen, niin sitten meillä on ihan 3 tuomaria päättää sitten lopetushakuisuuden mukaan. Että nyt ei lasketa pisteitä, vaan tässä tapahtumassa submission only, niin lopetuksiin. Kyllä, ja niitähän me toivotaan tosi paljon. Mitäs muuten menee tällä hetkellä? Ei kai ihmeempää, ihan treeni kulkee ja tässä seuraavat kisat tiedossa tuolla itsellä tuolla Aigassa tuolla Kazakstanissa niin kesäkuussa ja muuta ei tässä välissä sitten olekaan. Niin treeniä saa tehdä nyt, kun on syksyllä kisailtu enemmän. Niin. Joo, loistavaa. Mutta hei, me jatketaan täältä taas hommia, mennään eteenpäin ja aina kiva nähdä. Let's go. Ja nyt hei, meillä vielä pääottelija Mattias Kasurinen. Matti, miten menee? Joo, hyvin, ihan hyvin. Vähän tuli puskista. Ottelu illassa piti kyllä olla, mutta se, että mä oon tällä paikalla, niin se tuli vähän puskista. Että mennään riehumaan, pitää hauskaa. Näin se on. Eli tosiaan Toikkasen Tommi tuli kipeäksi tässä ihan viime hetkellä, niin Matte hyppäsi siihen tuuraamaan. Ja kyllähän kun tommonen kutsu tulee, niin eikö siinä ole ihan kiva hypätä messiin? On. Niin kauan kuin ei potkita eikä lyödä, niin mä en usko siihen, että ketään tarvii pelätä. Niin. Tää lukkopaini joitsu. Ihan sama kuka se. Eli jos se Heikki Jussila, sitä vastaan mä en suostu lähteä. Se on semmoinen iso ukko. Että. Hyvä. Mut hei, tsemppiä Matte matsiin. Mä vähän rauhoitun kanssa nyt valmennushommia tässä suunnilleen 40 minuuttia ensimmäisiä otteluiden alkuun, niin sitten päästään tsekkaa meininkiin. Hyvä.
Onhan tän tullut. Kuultajana. Jo tänään yksi Suomen kovimmista ukkopaini-ottelukorteista teille tarjolla. Eli Peikkanen tulee oikein viimeistä ilta. Tässä illassa on yhteensä 9 ottelua. Meillä on 6 erittäin kovaa superfightia ja sen lisäksi meillä on 2 Nations League semifinaaliottelua ja myös finaaliottelua, eli voittajat kohtaavat tänään finaaliottelusta vielä. Tulee valtakilpailusta ja ennellä näistä niitä pisteistä ja illan meiningistä. Teemana on nimenomis, eli pisteitä ratkotaan. Ja tuomarit rauhantilanteessa ratkottiin, että 10 minuuttia, vaikka viime matkusista meidän pääottelusta 15 minuuttia, niin tuomarit tasatilanteessa on opetuksia ja tullut, niin tekee kaikista kokonaisesta kysymystä, niin äänestä. Ja tuomarit tänään meillä on Heikki Jussila, annetaan Heikki Reisotaan vuoden Toimi Syömät ja Mika Isen Tommi paikalle. Tosiaan tällä kokoonpanolla ensimmäinen primaries meidän omistajataholla. Ja ollaan aika tyytyväisiä, mitä on saatu aikaa. Halutaan tehdä teille hyvä ilta ja teidän tehtävä olisi tänään tehdä hyvä ilta näille kavereille. Eli ei muuta kuin pidätte hyvin meteliä ja kannattaa. Tervetuloa. Hyvä kulmauksella. Laita polvilinja tulos. Kokeile Otto inverttaa sinne enemmän. Siellä on 8 jäljellä. Avaa käsiä. Hyvä. Jatka liikettä vaan. Jatka vaan sinne kyynärpään päälle. Jatka vaan sinne suuntaan. Ottelun voittaja kuristuksella Jaakko Hulkkinen. Hulkkonen! Miten se tulee maalle? Onneksi olkoon. Mikä sun fiilis oli ennen matsia? Lähdikö sä hakeen, tai teitkö sitä mitä sä lähdit hakeen? En ainakaan lopussa, mutta se hyvin päätti. Yllättikö Oto tekemiset ikään? Alku yllätti tosi paljon. Rohkea mies. Meidän onneksi olkoon koko liigan voittamisesta Jaakko Hulkkonen! Lähtee painottaa sitten lisää, jos huomaa, että on liian väsynyt. Jaakkohan on se, joka saa nimenomaan sitä niinku happea siitä, että jos henkilöt kovaa, niin Jaakko imee sen itselleen ja tulee kovaa kipsua. Ei tulla mitään peiluita. Mut siitä saa kyllä hyvän henkisen yliottaja, jos huomaa, että toinen huomattaa ihan hyvin. Siis silloin mä jaksan painottaa sitä vielä. Joo, se antaa itse suoraan. Viimeksi kanveen Muistaisit oikeasti silleen, että kun video on päällä, niin ei tarvitse oikeasti aina ihan kaikkea sanoa, mitä on mielessä. Et meillä on nyt mennyt varmaan 30 minuutin näistä vähän hukkaa, kun ei voida julkaista tommosia juttuja. Onko se päällä? Onko päällä jo? Okei. Okay. No, sitten otetaan vähän alusta. Hei, tosiaan nyt meillä on myös Sebastian täällä osana Sigman tiimiä tosiaan Primatesissa, mutta kerros vähän, hei, minkälaisen roolilla sä tällä kertaa oot täällä? No meikäläinen on täällä lämpömiehenä, jos sille on tarvetta, eli täällä on jeesamassa Kilon ja Sigman porukkaa sitten lämpöhommissa ennen matseja, jotta saitte täyteen iskuun sitten, kun
aikaisen koittaa. Ja nyt kun ollaan Sebastian saatu itse asiassa tähän kameran eteen, niin milläs fiiliksillä he oot siitä, että sulla oli aika paljon halukkaita, ketkä halus nähdä sut vaikka tekee ruokahaasteita tai sun muuta, niin milläs fiiliksillä siitä? No sanotaan nyt tälleen, että osa niistä voi toteuttaa, ihan kaikki ei viitti toteuttaa, eli kyllä se on niinku hienoa, että on yleisön suosiossa, mutta kaikki ehkä ihan niin realistisia haasteita, mitä kannattaisi lähteä suorittamaan. Esimerkiksi 20 000 kaloria, niin en tiedä lähtekään meikäläisestä päivässä, mutta katsotaan, ehkä saattaa senkin toteuttaa. Niin jos se oli siis tosiaan joku syömishaaste se 20 000 kaloria, siitähän ei tiedetä. Hyvä, mutta hei, aina kiva nähdä Sebastiania ja mennään tsekkailemaan, ketä muita täältä löytyy. Soja, tässä. Sekunder kvar. Ja. Jobba för flanken, jobba för flanken. Jobba för flanken. 5 sekunder kvar, jobba för flanken. Där, gå fram nu. Tässä. Det ska vara det. Det ska vara det. Tämän ottelun voittaa tuomaripäätöksellä Liam Alperi. Great fight. Jättää yhteen ja tasamille tulee Matte Kasurinen. Rulla! Hello! Stick up. Yes. Nice! Hang on, Phil. Ryggen i marken! Sväng! Ryggen i marken. Keep your cross control, very nice. Sväng med honom. Han kommer till brytaren, men sväng med honom. Vänster fot boss. Yes.
ena tätt så att han inte får andra hoken med. Ena tätt, ja. Han kan hänga där hur som helst. Fortsätt. Yes! Very nice, Marcin. Pressure, pressure, pressure. All pressure på foten. All pressure på foten. Upp. Ja, fortfarande. Pressure, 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 pressure. Pressure. Tän ottelun voittaa jalkamukalla Marcin Vasiljevic. Hyvä. Hei, nyt tosiaan Primates-ilta paketissa, eli tosi hieno tapahtuma. Hienoa, että järjestettiin ja tosi kivasti oli porukkaa paikalla. Meillä on vielä viimeinen haastateltava Marcin täällä tosiaan pääottelun voittajana. Marcin, how do you feel about the event? I feel great. As I said, that's my first time in Finland. I really enjoy every time I'm here. Bring back some good memories, and yeah, in general, the event was very cool. Like nice fights, good media stuff around it, which is like growing the sport. Just like good to have such an event in Europe. I'm really happy to be here, and yeah, mostly it. What's next for you? Honestly, I don't have like any big competition upcoming, so I'm just staying in the gym, focusing, working a lot in the gym, lifting weights, doing a lot of like troubleshooting. So working, not my main strength. So playing the fields I'm not that much confident in. As I show in this fight, I was trying to wrestle, stay on top, which is not my A game, as you can see on the competition, but I really work on my passing, really on my wrestling, so that's what I'm trying to explore right now. Yeah. Great, and always great to see you competing. Yeah. Ja Marcinilla on loppuun vielä jotain sanottavaa. Tilatkaa Tilatkaa kanava. Kanava. Let's Kiitos. go.